Ja perussuomalaisten uusi nelikko. Olli Immonen, Ville Vähämäki, Pentti Kettunen ja Pirkko Mattila. Ja vasemmistoliitolta tämä kolmikko säilytti paikkansa, eli Merja Kyllönen, Martti Korhonen ja Risto Kalliorinne. Kokoomuksessa uudet kasvot ja yhden paikan tappio viime eduskuntaan, Esko Kurvinen ja Eero Suutari, kokoomuksen uudet edustajat Oulun vaalipiiristä. Ja sosiaalidemokraateilla Tytti Tuppurainen uutena edustajana ja Raimo Piirainen uusi paikkansa. Ja vihreiltä Satu Haapanen uutena eduskuntaan. Ja siinä sitten putoajia, eli Suvi Lindén muun muassa putosi eduskunnasta. Ja ilmeisesti menemme perussuomalaisten vaalivalvojaisiin. Täällä juhlat jatkuvat, perussuomalaiset juhlii varmasti läpi yön tänä yönä. Vieressä on uusi kansanedustaja Jussi Niinistö Nurmijärveltä, olette Uudellamaalla Timo Soinin jälkeen listalla kakkosena ja läpimeno on käytännössä aivan varmaa. Onneksi olkoon. Kiitos. Millä selitätte näin huikeata tulosta ylipäätään koko maassa perussuomalaisten osalta? Kyllä nyt näyttää siltä, että Suomen kansa on ottanut omakseen tämän perussuomalaisten tunnuslausen. Ensin suomalainen työ ja yrittäminen, ja sitten jos aikaa ja rahaa jää, niin sitten vasta maailman parantaminen. Te kiersitte varmasti myös uutta maata tässä kampanjan aikana. Olisitteko uskonut missään vaiheessa, että lopputulos voi olla jotain näin huikeaa? Uudellamaalla vai koko maassa? Uudellamaalla. Kyllä mä uskon. Kyllä Timo Soinin vetovoima ja karisma on niin valtava, että kyllä se heijastuu Uudellamaalla jokaisesta tilaisuudesta, mikä meillä oli. Te olette ollut perussuomalaisissa mukana vuodesta 2004. Mikä se on se syy, että se nousu oli näin huikea tässä viime vuosina? Se on asia, jonka jätän mielelläni tulevien vuosikymmenien tutkijoiden tehtäväksi selvittää. Me ollaan ehkä liian lähellä tätä aikaa nyt, että me pystytään sanomaan se, koska siinä on niin monia tekijöitä tässä nousun taustalla. Te olette korkealla myös todennäköisesti Timo Soinin ministerilistalla sitten, kun salkkuja aletaan jakamaan. Mikä olisi teille mieluisin salkku? No, ensin me tietysti käydään nämä hallitusneuvottelut ja sitten meillä puolue omia käytäntötapoja noudattaen, puoluehallitus ja puoluevaltuusto päättävät hallitukseen menosta ja sitten näitä ministerikandidaatteja mietitään, mutta jos itseltäni on tätä kysytty, niin on sanonut, että puolustusministeri olisi se mieluisin posti. Syystä, että olen maanpuolustuskorkeakoulun dosentti ja olen jonkun verran perehtynyt näihin asioihin. Näyttää siltä, että toive ei välttämättä ole aivan mahdoton toteuttaa. Vielä lyhyesti, kuinka vaikeita hallitusneuvotteluja te ennakoitte? Vaikeita. Kuinka vaikeita? Jää nähtäväksi. Hyvä. Kiitos Jussi Niinistö. Jatketaan tästä eteenpäin. Fatfart Hetemäi vuoden pakolaisnainen parin vuoden takaa ja sitten sosiaalidemokraattien riveissä toinen vuoden pakolaisnainen. Näyttää siltä, että molemmat jäitte nyt aivan kalkkiviivoilla. Muutamasta, teilläkin alle 200 äänestä näyttäisi jäävän. Mikä vei loppukirjalta terän? Minä en tiedä, tässä on kansan tahto. Mä oon itse omalta osaltani tehnyt huikea aktiivista kampanjaa ja on ollut nostetta monenlaista, mutta mä aina rauhoittelen, että ne on kuitenkin vaan kallupeja. Ja itse omalta puoleltani on äärettömän iloinen, että noin moni antoi äänensä ja noin moni luotti ja uskoi minuun. Ja olisin todellakin halunnut ja toivonut, että vähän vastapainoksi tähän suomalaisille mentaliteetille oltaisiin saatu vähän myös näitä kansainvälisiä ihmisiä, mutta kansan tahto näkyy tässä ja ei käy kieltäminen, etteikö hieman niin kuin ole paha mieli, mutta kuitenkin niin kuin 4 vuoden päästä niin se on 110% varmuudella, että mä niin, piti nimenomaan kysyä, että merkitseekö tämä ehdolle asettuminen nyt sitten, että jäätte kuitenkin politiikkaan? Onko kunnallisvaalit luvassa? Kunnallisvaalit on liian pieni juttu mulle, että sorry, mutta mä en kunnallisvaalit ei ole mun juttu, mutta tästä lähtien niin yritysmaailmaa, koska on ihan pian valmistuva kauppatieteiden maisteri ja varmaan niin kuin omalta osaltani tulen vaikuttamaan siellä, missä liikunkin, mutta katsotaan, mitä tulevaisuus tuo tullessaan, mutta nyt tuntuu siltä, että 4 vuoden
vuoden päästä on fiksumpi ja osaavampi ja elämää kokeneempi ja tiedän myös, että en aloita ihan ummikona, mutta lähtien siitä, että mä tuun puolueelta ihan ulkoa ja mä siis kokoomuksesta ihan tälleen niin kuin ulkolaisen ja mut on otettu hyvin vastaan. Ja sitten sen lisäksi, niin kun mä en ole ollut politiikassa pitkään, niin mun mielestä ensikertalaisille tämä on huikean hieno juttu. Kare Hetemäki, kiitoksia ja eipä täällä enää kuulisikaan mitään haastatella. Kiitoksia. Kiitoksia ja kiitos minua äänestäneille. Ja tästä jatkamme eteenpäin. Kristillisdemokraatit ovat juhlineet täällä ravintola Ilmassa Helsingin Alppilassa. Päivi Räsänen, täällä on lähinnä ihmiset limpparilasin äärellä aika rauhallisesti. Se, kuuluuko se tähän kristillisdemokraattien juhlimistapaan vai? No kyllä meillä on täällä ollut aika riehakas ja innostunut tunnelma, että tuossa äsken puoluetoimiston bändi soitti ja hyvä tunnelma. Vaalitulos kuitenkin menetit. Kristillisdemokraatit menetti edellisiin vaaleihin. Oliko tämä paha tappio? No, kun ottaa huomioon tämän poliittisen myrskyn, mikä nyt on käynyt Suomen yli, niin mielestäni tämä oli aivan kohtuullisen hyvä tulos. Eli olen kyllä kiitollinen siitä, että saimme pitää 6 paikkaa, saimme uusia hyviä kansanedustajia eduskuntaryhmään. Totta kai se harmittaa tämä 1 paikan menetys, mutta nyt lähes kaikki muut puolueet kärsivät vaalitappio ja kristillisdemokraattien vaalitappio oli aika pieni. Niin tuolla vaalikentillä, minkälaisia asioita siellä on tullut esille ja miltä on nyt tänä iltana tuntunut Karoliina Puuska? Te olitte ehdokkaana, mutta aivan ette vielä nyt päässyt läpi. Miltä nyt on tuntunut? No on tuntunut kyllä ihan oikein hyvältä, että meillä oli tosi hieno kampanja ja paljon keskusteluja ihmisten kanssa tärkeistä asioista ja sain olla pitämässä esillä niitä mun vaaliteemoja ja tärkeitä asioita, että se oli ihan upea kampanja. Entä Antero Laukkanen Espoosta, tekin olitte kampanja-aktiivina. Miltä tuntui tehdä vaalityötä ja miltä on tänä iltana tuntunut? No tänä iltana tuntui ihan erinomaisilta, että se edustaja tai ehdokas, jota oli tukemassa, niin meni myös läpi, niin se tuntuu todella hyvältä. Ja tämä on ollut ehkä mielenkiintoisin kampanja, mitä muistan 15 vuoden ajalta. Mitä minkä takia? Sen takia, että polarisaatio oli niin voimakas. Konservatismi vastaan tietynlaiset liberaalit arvot, samoin markkinatalous vastaan tietynlainen yhteishyvä. Ja kun monelle muulle puolueelle tämä on ollut katkeraa kalkkia tämä perussuomalaisten nousu, niin ilmeisesti teidän hymy ei hyydy. Ei hyydy. Me lähdemme nyt innolla tekemään yhteistyötä perussuomalaisten kanssa ja jaamme monia näitä hyvin perinteisiä arvoja heidän kanssaan. Ja 4 vuotta katsotaan, mihin se johtaa. Tällaisissa tunnelmissa on juhlittu täällä kristillisdemokraattien vaalitilaisuudessa Helsingin Alppilassa. No niin, niin kuin tuossakin äsken todettiin, niin perussuomalaiset tosiaan tulevat nyt sitten myrskynä tähän uuteen eduskuntaan, mutta Sami, miten myrskyisesti tuo eduskunta lopulta uudistuu? Katsotaanko sitä hieman? Joo, jos todella ajatellaan sitä, että kuinka suuri puoluekannatuksen muutos ja paikkamäärien muutos nyt tässä on tulossa, niin siihen nähden oikeastaan eduskunta uudistuu aika vähän, että meillä on pitkän ajan keskiarvo näille istuville kansanedustajille, jotka jatkaa, niin on ollut noin 130, ja nyt näyttää siitä, että noin 115 jatkaisi kuitenkin. Se on suhteellisen pieni luku, että yhtä pienintä osuus on ollut 95 ja 70 silloin, kun SMP sai suuren vaalivoiton. Anteeksi, Sami, tähän on pakko sanoa, että tuolla aika railakas, ei nyt karaoke, mutta no niin. Tanssi ja lauluesitys. Mutta ehkä me voidaan puhua tähän kuitenkin. Selvä, ja sitten näitä putoavia tällä hetkellä näyttäisi olevan noin 48, ehkä vähän lähempänä 50. Se on myös suhteellisen iso määrä, että 83 vaaleissa meillä oli silloin, kun oli Pekka Vennamon nämä voittovaalit, oli myös 50 putoajaa. Yleensä tämä putoajien määrä on ollut tuossa 40. Mutta kyllä kaiken kaikkiaan täytyy sanoa, että tämä eduskunnan kokoonpanon vaihtuvuus suhteessa tähän koko vaalitulokseen ja siihen hurjaan muutokseen, se on yllättävän pieni oikeastaan. Mm-hmm. Eli itse asiassa odotettua pienempi. Juuri näin. Naisten määrä pysyy samana, kun katsoo tätä. Siellä nuoria tulee hieman enemmän siitä ikäjakaumasta 18-29. Hieman ehkä sitä vanhempaa ikäluokkaa vähemmän, mutta
aika vähän tällaisia sielläkään mitään tällaisia muutoksia. Joo, se pitää paikkansa. Sinänsä on myönteistä, että naisten lukumäärä säilyi tässä näin, koska heidän osuutensahan ehdokkaista kuitenkin putosi jonkin verran. Ja yleensähän ne on mennyt aika lähelle toisiaan, tämä osuus ehdokkaista ja osuus valituista. Mutta hyvä, että se ei vaikuttanut tähän asiaan. Ja tässä juuri näemme tätä kokoomuksen juhlintaa, kun tuossa tuo rako SDP:hen on hieman kasvanut, eli siellä kokoomuksella 2 paikkaa nyt enemmän, 44-42. Ja siitä uudet uploadit. Nyt ehkä voisimme tätä muutosta ja murrosta. Riikka, hieman. Sen verran vielä tähän ihan vielä pieni kommentti, kun mä sain päivitettyä tietoa, että nyt näyttää siltä, että 86 naista tulee uuteen eduskuntaan. Se olisi kaikkien aikojen ennätys. Se on noussut sitten taas edelliseen. Näin. Eli muutosta ja murrosta, jos me sitä hieman tässä pohdimme. Saimme myös tähän uutisen, jonka mukaan Financial Timesin mukaan Euroopan unionissa on jo alettu pohtia, miten euroalueen tukipaketti voitaisiin hyväksyä ilman Suomen eduskunnan hyväksyntää. Tästä ehkä kysymys nyt teille, ajatus teille molemmille, että kun tämä julistettiin, tämä Suomen eduskuntavaali, myös kansanäänestykseksi tästä kriisipaketeista, niin oliko tämä nyt, kun me katsomme tuota tulosta tuolla ruudussa, niin oliko tämä kansanäänestys, reagoiko kansa siihen? Kyllä, tähän on pakko sanoa, että tämä on todennäköisesti liikuttanut kansaa, tämä tukipaketti. Mutta että ei yksistään tämä tukipaketti, koska jos katsotaan perussuomalaisten kannatuksen nousua vähän pitemmällä aikavälillä, sehän nousi jo ennen tätä Portugalin tukipakettikeskustelua tai sitten tätä pysyvää ja väliaikaista tukipakettikeskustelua tuonne 16%, niin voisi ehkä tehdä tämmöisen arvion, että tuommoisen 3% saattoi tulla siitä, mutta olen aika skeptinen, en uskaltaisi väittää, että ne luvut ovat noin korkeita, mutta kyllä se on ilmiselvästi se on mobilisoinut kuitenkin äänestäjiä, ja siinä mielessä Timo Soini on taitavasti onnistunut toimimaan. No, me palaamme tähän keskusteluun ja arviointiin myöhemmin, mutta nyt meillä on keskustan puolustussihteeri Timo Laaninen haastattelussa. Niin, tässä vieressäni seisoo varmaan näiden keskustan vaalivalvojaisten totisin mies Timo Laaninen, 3 pääministeri erityisavustaja, viime kesästä lähtien puoluesihteeri. Mari Kiviniemi sanoi tässä juuri, että tuo teidän prosenttinne on katastrofaalisen huono. Mikä teidän mielestänne on siihen selitys? Niin, todellakin täytyy mennä ilmeisesti 1910-luvulle saakka, kun meillä viimeksi on näin alhainen ääniosuus ollut. Et siinä mielessä tämä oli historiallisen huono vaalitulos keskustalle. Mutta jos aloittaa matematiikasta tämän selityksen, niin näissä vaaleissahan oli vain yksi voittaja. Perussuomalaiset, joiden kannatusosuus nousi reilusti yli 10%. Ja aivan ilmeistä on, että hyvin suuri osa siitä on tullut äänestäjiltä, jotka ovat aiemmin äänestäneet keskustaa. Te olette vanha kehäkettu. Mikä oli se syy, miksi perussuomalaiset onnistuivat puhuttelemaan teikäläisiä, mutta te itse ette? No, kyllä se tietenkin se hallitusvastuu siinä vaikuttaa. Ja ei riitä. No, kyllä se riittää. Jos ajatellaan, mitä kaikkea on 8 vuoden aikana, on onnistumisia, mutta totta kai on kaikenlaista kielteistäkin julkisuutta puolueen ympärillä ollut. Ja nyt viime vaiheessa luulen, että tämä Eurooppa-kysymyksen kärjistyminen tällä tavalla oli hyvin hankala nimenomaan keskustalle. Siinähän keskustelun ääripäiksi tulivat Soini ja Katainen. Ja me tietysti pääministeripuolueena puolustimme näitä Euroopassa tehtyjä ratkaisuja, mutta tämäkin asetelma tämmöisenä viime hetken tekijänä varmaan. Mutta oliko teillä myös tuommoista vallankorskeutta? Vähän tuollaista, että katseltiin nenävartta pitkin niitä, jotka olivat vähän toista mieltä. Koetimme sitä tietenkin kaikin tavoin välttää, mutta jos ihmiset näin kokivat, niin se näkyy vaalituloksissa. Te olitte itse nyt ehdolla. Miten teille kävi? Enpä ole vielä katsonut. Muutama 100 ääntä ilmeisesti tuli, että ihan kiitollinen olen niistäkin äänistä. Olin mukana Helsingissä varmistamassa, että Mari Kiviniemen uudelleenvalinta. Mutta teille ei paikkaa tullut. No, ei. Kiitos, todella. Timo Laine. Kiitos. Ja Helsingin ja Uudenmaan vaalipiirien
äänistä puuttuu jotakin, ja Helsinki valmistui juuri. Eli katsotaan nämä Helsingin ja Uudenmaan kasvot, koska täällä ehkä kaikkein tunnetuimmat poliitikot kuitenkin olivat ehdolla.